Poliisit joutuivat pakenemaan viime yönä Oulussa hulinoivia nuoria, jotka rikkoivat myymälöiden ikkunoita ja ryöstelivät tavaroita. Nyt siellä kokeillaan, että miten 2 poliisiautoa menee päällekkäin. Jos ei joku usko, niin tulee katsoa. Tää on todella tää tilanne täällä on sellainen, että tälle ei enää pysty tekemään mitään. Tää karkaa käsistä, tää karkaa viranomaisten käsistä, tää karkaa kaikkien käsistä. Että tässä ei kerta kaikkiaan, niin tässä nyt ne yrittää epätoivoisesti päälle ajamalla. Kytät ajaa päälle! Niillä ei ole enää muuta tekemistä. Anttilasta taas ikkunat. Montako poliisiautoa siellä on liikenteessä? Täällä on ehkä tommonen 12-13 poliisiautoa ja 4 ambulanssia. Tehdäänkö ambulanssille mitään? Kyllä, tällä yksi ambulanssikin yritettiin kaataa. Poliisit lähtee pakoon. Mut ei ne päästä niitä mihinkään. Nyt kaatu Maija! Jee! Tässä on tää jotain. Tää on todella kaoottinen tilanne. Et sä pysty enää mitään muuta tekemään kuin varomaan itseään. Ei. Virkavalta hyyty. Joo. Enää ei. Te muuttatte koko kaupungille. Kaikki huutaa vaan terveisiä tässä nyt sitten. No. Vedetä terveisiä. Vede. Joo. Tämmöstä tämä on. Tilanne rupeaa rauhoittumaan. Se tappaa. Kyllä, näin se on. Tää on siis nyt, nyt alkaa tulla kauempanakin menemään laseja. Että tää on koko iso katu. Tää on koko iso katu semmoisesta. Räjähtää kävelykatu. Kuuntele.